Moulu, näytä mallia. Potkaskaa yhdessä sitä haittaa. Ei mulla on koirapata. Kato nyt. Voi vittu. Mennään sinne. Tule. Mennään nyt kun ne kaunista pyytää. Nyt täällä koski minkään mitään. En koske. No joo. Miten sä heitti sen paskan? Siinä on koirapakka. Hyvä mousi. YouTube-sankari. Siinä niin. Oot sä kännissä, Valdo? Onks se mousi kännissä? Hyvä. Selvipäin kun käy. No. Pistän taukoon.